Tuollahan tuo murtovaras on. Tuollahan tuo tuntuu olevan. Kuka tänne on? Meikäläisen Aatto on tuonut tommosia. Joku on tuonut minun Aattoon tommosia virvoitusjuomia. Rompasrato. Joku tämmösiä. Joku tämmösiä tuonut Aatto. No, tuonne kassini oli yhdellä. Ei jumalaa. Kuka se tuosta källiä tekee? Meikäläisen Aatto on tuonut sieltä. Joku vähän tehnyt källiä potulle. Joku vähän källiä tehnyt potulle. Kuka se? Kuka se tämmösiä källejä teki? Sielläkö se yksi kassi on? Ei mennä huottiin. Sukettia siinä. Oli tuosta yksi limppari. Nämä on kuulemma hyviä limppareita. Kuulemma hyviä. Eli muunaateja nuo.
tuossa niin. Hajuvesi arvostelut tehdään tuossa. No joo, vittu. Saatana. Ihan hyvä. Valentino, born in Roma. Onko hyvä? Tunnekinen puteli. Joo. Joo. Kyllä sillä pimppi koistuu. Koko rapaane panttu. Koko rapaan. Perkele, mitenkä se vaatii. Katsokke minkä näkyy. Minkä näköinen tämä on? Vittu, se on nyt toinen. Haassa toinen hajuvesi nyt tuohon päälle, niin. No niin, no eiköhän silläkin pillukostu. Koko rapanne ja... Verkake. Powerhomme. Dylan Blue. Versace. Vittu Versace, saatana. Versace. Tuo on aika hyvä. Sitten missä pituudessa se? Eihän minä missä suihkussa säilytä hajuvesiä. Tom Ford. Ombre Leate. Tämä Tom Fordit on aina hyviä. Tämä on kolo... Eiku... Oliko tämä? Tällä sitä ruppaa nimittäin kanssa niin pillureikä koostumaan. Tom Ford ja verkakki. Pakorapanne ja Valentino. Sillä lailla. Sillä lailla.
Masatoria. No. Nyt sitten siitä kulakka. Mitä vittua sillä nyt joku saatana koko ajan. No. What? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mitäs vitun me appelsiinin mehu tämä on? Katsoin itseäni peilistä. Katsoin itseäni peilistä. Aamulla katsoin peilistä itse. Kysyin itseltäni, kun katsoin peilistä itseltä. Olenko minä puliukko? Vastasin itselleni, että Jouko, et ole. Ai. Jouko, et sinä ole. Sinä olet tavallinen suomalainen mies. Tavallinen suomalainen mies. Tavallinen suomalainen mies tosiaan. Joskus aina iltasi otetaan vähän mehua ja mehillaa ja sillä lailla. Helvetti. Meinasin unohtaa vitamiinit. Terveys edellä niin sanotusti. Terveys edellä. Aika raikkaan tuo semmonen, eiku raikkaan makuinen tuo long drinkki. Tosi raikkaan makuinen. Tästä tulee mieleen kesä. Kesä ja kärpäset. Tästä tulee mieleen kesä ja kärpäset. Tuolla on nyt meikäläisen hajuvesi kokoelma. Tom Fordit on sillä takana ja takana tässä. No niin. Tätä. Tuliko kakka? En minä tiedä mikä noista nyt olisi paras, mutta kaikki on hyvin. Tom Fordit on hyviä. Ainakin Tom Fordit ja oikeastaan kaikki. Niitä noita hajuvesiä tee paskahajuisia ollenkaan, patsi jotkut pituu Tokmannin paskahajuvesi. Eihän ne varmaan ole halvemmatkaan hajuvet, ottahan niistäkin jotkut hyviä haasta, mutta se haju ei niinku kestä niissä pitkään. Että kalliimmassa hajuessa ne kestää vittu niin
aamulla laitat, niin se haisee vielä illallakin perkele. Että sillä meitä ei ole verta tullut perässä, kun minä noita jonkun päivän laittelin tuossa niitä silloin niitä peräpukaama puikkoja. Niin. Puikkoja työtelin perässä, niin vaikka laitan puikon päällä siis, niin samat joutuu veden tuleminen. Se helpotti selvästikin se peräpukaama puikko, sitä veden tuloa. Mitä vituun menneni? Mitä se menneni on? Niin, joku meni, olikin, joku menihän se oli. Joku vitun paska vanha vittu, 70-luvulla joku paska. Eikö se ole joku vitun vanha merkki? Hän oli joku vittu, se menne just joku vitun vanha pulijukoat varmaan käyttää se menne. Minä muistan semmosia, kun nuorempana tuli käyttöön, niin naapurissa asui, niin semmosia spurkuja, niin ne ryyppäsi yötä päivä, niin spurkuilla haettiin aina pulloja, niin ne kaikki spurkuasunnot, niin kaikki spurkuasunnot, ne haisivat semmoisen tupakan ja sitten jonkun pesuaineen sekoitukselle. Tai jonkun, minä en tiedä, laittako ne pulit, laittako ne jotta vitu hajusteita sinne vai mitä, mutta kaikissa puliasunnossa on semmoinen tupakan ja sitten semmoisen jonkun pesuaine, sen muistan. Ja aina kun meni johonkin pulitonne, niin tupakan ja joku semmoisen vitu hajusteen sekoitus. Pesuainetta, joku haju, joku vitu ilman raikasta. Kaikki puliasunnot haisee semmoiselle. Pulimekeissä on semmoinen ominainen tuoksu. Siinä on siinä just siinä, minä asun sillä Pöllösen lahdella, niin vieressä talossa asun niitä spurkuja, niin vittu saa poliisit, joka päivä kävi poliisit siellä. Poliisi ja ambulanssi. Kerran oli se yksi ukko, niin siinä ambulanssi, niin se oli tai ambulanssi tuli ja poliisia tuli varmaan 3 aattoa. Niin. Se on se äijä, niin sillä kun se on keskenäisellä ollut, niin se oli se puli, niin spurku, niin se akkansa korvasta lyönyt saksit sisään. Tuosta korvasta vetänyt saksit sisään. Korvasta saksit sisään. Akalla vittu saksit ollut pyydyssä vittu korvasta saatu. Vittu. Siellä on aina meininkiä. Milloin on vasaralla vetty juttapia ja milloin mitäkin. Ei se kuollut. Ihme kyllä. Siellähän tuo kohta oli tuossa. Kohta oli se akka tuossa sama meininkin jatko. Sama meininkin jatko. Tää se mimmuska taas läipää. Tää se mimmuskas läpi. Vähän tuommoista
ripulisekoitusta. Ei ole ihan ripulia, mutta vähän tästä löysää ripulia. Tai ripulia ja ripulia. Ai mitä minä oon tehnyt tänne? En mitään. minä en oo tehnyt mitään. Nukkunut ja minä heräsin tänne, niin 4 heräsin. 4 heräsin. Ei sitä tarvi mitään tehdä kuin lomalla. Mä oon lomalla, kato. Lomalla on. En oo runkannut. Ei mun tarvii runkata. Mä saan pillua milloin haluan. Tarvitko soittaa yksi puhelu, niin pillua tulee ovista ja ikkunoista. Mutta arvatkaa mitä, mä en halua nyt pillua. Hei muistakaa. Omasta puolesta ei saa puhua. Jos joudutte itse runkkaamaan, eli sekoittakaa minua. Minäkin runkkaan joskus, mutta ei saa omasta puolesta ikinä puhua. Mutta sehän nyt on fakta, että mies runkkaa, vaikka minä olisin niinku parisuhteessakin ollut. Niin kyllä sitä sittenkin tulee runkattua. Arvatkaa miksi? No siksi, koska runkkaaminen on niin hauskaa. Niin. Kaikki runkkaa, silti vaikka minä tiedän kaikki parisuhteessakin on, niin kyllä silloinkin runkatta. Jos joku sanoo, että ei runkka kun parisuhteessa, niin jaha paska. Sihteeri oli aina pahalla pielellä, kun minä kun olin sihteerillä töissä ennen, niin minä olin niin silloin kun en ollut töissä, kun se ruvettiin seurustelemaan. Minä olin päivän aina kämpillä, niin runkkali aina. Sihteeri, kato kun se huomasi se tiesi, että minä olen runkannut. Silloin kun on runkannut paljon, niin se ennen sitten kun kaikki panokset on runkkaamiseen mennyt, niin sihteeri halusi illalla sitten kikkeliä, niin sanoi, että ei vittu, sä oot runkannut tuolla. Mutta vittu, oot runkannut, saatana. Ja kato, kun päivän pieksenyt tatti kotona, runkkannut, niin eihän nyt illalla enää sitten samat panokset ole kato käytössä, että ei oikein sitten jaksanut. Ei niin kuin tiedä, että hän on runkannut koko päivän, niin eihän se enää samalla lailla lähde, kun ei ole runkannut. Niin samanlainen into niin kuin on siinä. Niin sanoi aina, että ei vittu, et runkannut tuossa. Mä että no niin, no en runkkaa enää. Runkkaan vähemmän jatkossa. Heti huomasi, aina. Se tiesi heti semmoisen runkannut. Aina kun runkannut. Sitten kun ei ollut runkannut, niin se sitten sanoo aina, että nyt et ole kyllä runkannut. Nyt et ole runkannut kyllä. Tai heti jos runkkasin, tiesi, että nyt on runkannut. Että kyllä sitä niinku parisuhteessakin tulee runkattua. On se vittu kumma, että mitenkä sitä mälliä riittää niin paljon. Että kerran muista, niin runkkasi 9 kertaa päivässä. Niin silti tuli mälliä. Aina vaan tuli mälliä lisää. Niin mistä sitä riittää sitä mälliä? Kiveksistä. No niin. Sieltähän niitä tullaan, mutta miten sitä riittää? No mulla on kyllä semmoista mälliä, että äkkiä kun tiikerit jos heittää tankki, niin rupeaa pikkupottia tulemaan. Minä muistan, kun minä aloin sihteerin kanssa seurustelemaan, niin eihän me ikinä käytetty kumia. Alusta asti nostettiin paljon, niin vittu, niin ei sitä mennyt, eihän me oltu vuotta yhdessä, niin
Jos vuotta oltu yhdessä, niin sisterillä oli pulla uunissa. Pulla oli uunissa. Niin äkkiä se tuli, Eemi tuli. Eemi sai alkunsa heti kärkki. Sitten tuli 2 perään, niin aika nopeasti kanssa tuli ne 2 muutakin. Sillä lailla. Että kyllä se niinku... Tiikerit on semmoset, että... Sitten ei enempää tullut kyllä, mutta... Sitten noita lapsia, mutta kyllä siinä niinku... Mutta se on se alkuaikahan se on aina... Alkuaikahan se on se, kato milloin nussittaa eniten parisuhteessa. Sittenhän se rupeaa kato pikkuhiljaa hyytymään. Tämähän on... Tämä on ihan niinku... Minä olen tästä ennenkin puhunut, niin tieteen kuolleessa on juttu tästä. Onko se ihminen yksi avioinen vai ei? Ihminen ei ole yksi avioinen. Se on semmonen 300. Se raja menee tässä, on 300 panokertaa. 3 kertaa, kun on saman kolossa käynyt kikuuli, niin siinä vaiheessa rupeaa niinku, sitten alkaa mennä harmassa. Sitten on sitten rupeaa tekemään mieli vähän muutakin reikkiä. Että tuosta 300 panokertaa tai 3 vuotta, kun on ollut saman kanssa. Niin sitten alkaa olla niinku vaihteluhommat. Se on kato ihmisen geenissä. Ihminen tullaan apinosta. Näinhän se on selitetty, katsottiin, että kun ihminen tullaan apinosta ja esimerkiksi pettäminen, niin se on nykypäivänä business. En tiedä, onko nykyään Victoria Milan sivusto, mutta se on tehnyt miljoonia sillä, että sehän on sivusto, jonne pystyy niin varattuna mennä. Ja etitty varatu tehtiin seuraa. Toisesta varatusta. Eli semmoinen pettämistä on tehty, kato, business. Mutta 3 vuotta kun on saman kanssa ollut, sitten rupeaa pikkuhiljaa. Sitten kun on ollut mitä pitempään menne, niin sittenhän se on jo kato, niin alkaa olla. Kyllä siinä niinku, sen takia ihmiset pettää. Siitähän se johtuu. Halutaan niinku vierasta munaa tai vierasta pimppaa. Naiset haluaa vierasta munaa ja miehet haluaa vierasta pimppaa. Näin se vaan menee. Ja joka ikisen kohdalla toiset sen lähtee toteuttamaan, toiset ei. Toiset pystyy pitämään vielä jotain niin sen muurin kasassa, mutta monesti ystävämme Alkoma Hooli, ystävämme Alkoma Hooli puottaa ne muurit vittuun. Ja sen takia sitä kännissä, varmaan suuri osa kännissä pettää eniten. Kännissä pettää eniten, koska silloin tippuu kaikki suojamuurit pois. Silloin ei ole mitään niinku... Estot tippuu pois. No sitten on tietenkin avoimet suhteet, mutta sekään ei toimi kuin tiettyjen ihmisten kohdalla, koska se avoin suhdehomma, koska sittenhän tulee niinku tämä ystävämme mustasukkaisuus peliin monella, että ne ei pysty avoimia suhteita olemaan, kun mustasukkaisia ovat, niin siihen hyvin harva pystyy niihin avointen suhteiden hommiin ja jotkut avoimessa suhteessa, mutta kyllä se suurimmalta osalta jää se avoin suhde tekemättä, että ne mieluummin käypi salla vieressä ja näin sitten. Ja moni käpi vieressä salla eikä jää ikinä kiinni ja näin ikkästi. Mutta siinä on niinku semmoisen pähkinänkuoreen tiivistettynä näitä juttuja, mitä ihminen niinku kokee ja mitä ihminen niinku psykologisesti kokee omassa päässä, kun esimerkiksi parisuhteessa. Niin ne on erittäin hankalia asioita. Käsitellä tietenkin kelle tahansa. Jos joku on parisuhteessa, jotkut on parisuhteessa, mies haluaa vierasta munaa. No niin, siis näitähän on paljon näitä kaappihomoja.
kaappihinttejä, että ne on naimisissa tai missä tahansa, mutta ne haluaa mulkkua, että niin kuin miehiä, perheisiä, no. Minä luulen, että niitä aika paljon tuolla käypi niin tätä porukkaa just tuolla Taimaan puolella, että ne siellä saa toteuttaa niitä fantasioita. Mutta minä olen kuullut niinku ihan oikeita hintiltäkin on kuullut. Siis yhdeltä homoltakin on kuullut, että se sanoi, että hän on niinku nussinut persiinsä niin lukemattomia perheenisiä. Perheenisiä tai sitten kun se on niinku parisuhteessa olevia miehiä, niin nussinut persiinsä se homo. Sekin kertoo sitä aika paljon, että moni on parisuhteessa, mutta haluaa kikulia persiinsä. Vittu uskomatonta. Onko okei, jos on pikkupoikana pitänyt serkkua kakkosen ennen murrosikin? En tiedä, että välttä niin. Onko se sitten murrosiässä niin itsensä etsimistä, että mikä minä olen. Mutta jos serkkua on pistänyt, niin sitten se vähän vaikea sanoa tuo kyllä. Siinähän sukulaista, jos tosiaan kävi, niin sukulaista tosiaan panna, niin kyllähän se nyt vähän saattaa sitä olla kyseenalaista toimintaa. Voitaisiin näin sanoa. Voitaisiin sanoa, että vähän kyseenalaista toimintaa kyllä on. Niin, Fathan saattaa olla, niin Fathan nimenomaan saattaa olla kaappihomo, että siinä on niinku vuosia oltu kaapissa ja niinku naisia kohtaan tunnetaan katkeruutta ja oltu väkisin niihin naisten kanssa ja sitten mennään Taimaassa ja kaappi aukeaa, kaikki estot häviää. Mitä tapahtuu? Mitäpä siinä silloin tapahtuu? No siinä tapahtuu sitä, mitä on tapahtunut. Sillähän siinä käypi. Sillähän siinä silloin käypi, että erittäin hankalia asioita välillä kyllä varmaan. Erittäin hankalia asioita varmaan tuossa. Karalahtihan se oli saatana nyt lentokoneessa päässä heilunut tuossa. Jerelläkin on sokka lähtenyt irti tuossa. Sehän oli monta vuotta Karalahti, niin eikö tuo ollut vittu suht kuivilla. Jerellä on lähtenyt sokka irti tuossa. Jerellä lähtenyt sokka irti.
Mutta mä niinku... Minähän en ryyppää periaatteessa. Tissuttelen välillä. Tissuttelen. Pieni tissuttelu on aina hyvä. Iso tissuttelu paha. Pieni tissuttelu hyvä. Iso tissuttelu paha. Eilen oli yhden ongen oli. Eilen tehtiin niitä, tänään katsotaan, että saanko tehtyä lisää onkia valmiiksi. Eilen saa yhden ongen tehtyä valmiiksi. En mä tiedä sitä, mä oon nukahtanut tai jotta, vittu en muista. No mitä ajua, mitä on tapahtunut. Mä oon varmaan nukkunut sitä vai jotenkin. On tämä ihan juottu, se on semmonen, kyllä tällä 4/5 voi panna. Ihan hyvä maku. Onko tää nyt niin uusi lonkeromaku? Uusi lonkeromaku onko? Onko se uusi lonkeromaku? No niin, ja sittenpä tuleekin Sokki mukaan keskusteluun. Sokki täällä. Mä oon täältä Kuopiosta ja mä oon pienin striimaaja Suomessa. Kuopiosta täältä näin. Mitäs tänään tehdään? Tehdäänkö tänään jotain kokkailuvideota vai tehdäänkö jotain kokkailuvideota vai mitä meillä on tänään luvassa? Sillä lailla. Sillä lailla. Sillä lailla. Koko aamu, koko päivä on maalailtu seiniä maalattu koko aamu ja sitä pitää niin vähän iltajuomisia ottaa ja sillä hyvän mielen striimit laittaa tulille ja näin. Vittu, jos se vittu, niin on semmonen homma, että jos se pottukoira, niin mä jos näen sitä pottukoiraa, mä vien kyllä turpaan suoraan. Mä vien kyllä suoraan turpaan sitä saatana. Niin aineen tuo joka. Siinä ei vittu mikään jätkä se on oikeesti. Kikkarapia. Jatkuva alaviiva neliveto Subasi kanavan. Vittuun kikkarapia saa. Sehän on silloin, kato kun se on minulla ollut, niin. Ja kato, Jotta koetti silloinkin. Joku soitti sille kikkarapille silloin ja ne sanoi, että minun YouTube-kanava on mukaan hakkeroitu. Jotta tämmöistä rupesi liittyä. Niin minä rupesin hermostumaan sitten, kato niin. Rupesi aatterit nousemaan, rupesin hermostumaan, että mitä vittua nyt sä liität saatana. Niin, aineentui ja sanoi sitten mulle, että mitenkä täällä uskaltaa olla, että sinähän saatat mennä psykoosiin, kun sä luulet, että minä olen jotain tehnyt. No. Ois pitänyt mennä silloin psykoosiin. Ois saanut mennäkin, mullahan on aavistus ihan oikeassa. Että se on rotta. Aavistus oli ihan oikeassa. Niin ois pitänyt mennäkin psykoosiin. Psykoosiin, niin se olisi sillä jossain tällä hetkellä sillä liiterin takana. Liiterin takana makkosi. Tai sillä, mikä se on, se rasvamonttu. Sinne on saavattu ja betonia pian.
Nythän niitä on ruvennut niitä syytteitä raakiamaan. Esimerkiksi se entisen vuokratalon, kun minä olin mukaan tuhonnut sitä taloa sun muuta. Siitä tuli poliisilta kirje, että jättää syyttäjä on jätetään asia tähän niin sanotusti, kun semmoinen tuli siitä. Sitten jostain kunnianloukkausjutustakin. Joku niistä vittu kun minä muistan, kun niitä oli niin monta niitä kunnianloukkausjuttuja, että mitä niitä nostettiin, niin niistäkin ainakin yksi on mennyt niin tullut jätetään syyttämättä. Ja niitä on paljon. No sehän näki siinä jo, kato. Siinähän se näki, mikä paskahousu on, kun sitä rupesi pelottamaan, että meneekö minä psykoossiin. Sitten se rupeaa, että menee psykoossiin. Siinä näki jo, kato, mikä ressukka se on se vitu annen tuo. Muuta rupesi jo varmistelemaan, että se nyt menee rupeaa mitään skitsoilemaan. Kun varmisteli koko ajan. Onko kaikki hyvin, onko? Koko ajan varmisteli, mutta minäkin, että minkä ressukka vittu on. Rupesi pelottamaan vittu. Kikkarapeita rupesi pelottamaan. No senhän tietää just näistä just tietää, niin ketkä kuijello niin sanotusta tuommoista nettitrollailua tekee ja niin kun ovat tommosia rottia, niin ne on just semmosia, ne on semmosia paskahousuja sitten luonteet tätä, niihin kanssa jos oot sitten jossain nuomat vastakkain kahdesta, että sinne ei ole ketään muita, niin eivät vittu sanoa saa suusta. Semmosia ne on. Nimenomaan kahdestaan pitää saa semmosen kanssa, niin kahdestaan oltu, että siinä ei ole ketään ympärillä, niin silloin rupeaa iänkellussa muuttumaan. Mutta hirmu vaikeita on niinku kenenkään kanssa ollut kahdestaan keskustella meikäläisen kun silloinkin siinä viime supaa, silloin sen syksyn supaa niin helvetin vaikeita olla aina se keskustelu kahdestaan, kun ukkoja on perkele pihaa mua täällä aina. Että joka nurkalla seisoo ukko aina. Yhtä 164 senttistä kääpiötä tulivat aina porukalla hakemaan, niin se nyt kertoo kaiken oleellisen näistä, minkälaista paskahousuporukkaa on, että meikäläistä sanotaan kääpiös, niin se on vaan jännä, kun sitä 164 senttistäkin kääpiötä, niin siitä tarvittaa vittu aatollinen ukkoja, kun lähettää hakemaan. Sisältä lähettää, kun otetaan saada ulos, niin aatollinen ja ukkoja pihasta, niin se kertoo nyt kaiken oleellisen, että siinä ei tarvi se enempää selitellä, että ei sitä kun ne harvo yksi mies tullut, että se on aina porukalla ne tullut, porukalla tullut, niin hakemaan. Silloinhan minä sitä yhtään vedin siinä peltohuvieessa turppa. Silloin taas olla YouTube-striimi, niin se rotta mussutti, niin vedin turppasta, niin siitä ei mennyt kuin 2 päivää. Minä olin sitä lyönyt, niin 2 päivää meni, niin yöllä, keskellä yötä tullut akka oven taakse. Minä mietin, että mikäs vitu akka tiellä on. Oven kato koputti nää ikkunaa. Minä kysyin ikkunalta, että mitä asioita. Niin se että aukas, että mulla on asioita. Mä että mitä asioita? Minä vittu tunne sinua. Mitä asioita sulla on? No hetihän mulla kilahti päässä, että niinku klikkasta kling, no niin, nyt ei ole ihan normaali vierä, tässä on nyt joku juttu. Tässä on joku akka kysellä, että aikaisempas ovi. Niin minä menin olohuoneessa. Verhon välistä katoin. Niin toinen ukko oli siinä ikkunan alla kyyryssä. Ja toinen oli minun aaton takana. Siellä vittu aaton takkaa päälle. Siellä kuikki, jättä vittu akalle sitä toinen oli ikkunan alla toinen. Kato, koettivat saada se akka, että se akka oli kato houkutti minä, että minä aikaisen oven ja 2 ukkoa oli valmiina ne hyökkäyksen tulossa. Ei muuta, otin puhelimen kätteen. 112. Menin siihen ikkunan taakse. Minä soitan poliisilta, niin kysellään poliisilta, että mitä asioita sulla on. Niin akka lähtee hiljaa kävelemään, vittu lähti kävelemään ja ukot hävisi pihalta. Sitten poliisit kävi siinä, niin sanoi, että jaa, että mitäs teillä oli. Mä sanoin, no ne yritti ilmeisesti sakin kidutusta antaa.
Sakin kidutusta olivat tulossa tuossa antamaan, niin se on kiitoksia. Niin Seenare subasi kanavan. Niin se oli just se toinen ukko, oli niistä, ketä minä pidin turppaan vähän. Muutama päivä ennen sitä oli vetänyt turppaan, niin tulivat porukalla, kato, niin koettivat tulla sitten niin koostamaan. Niin tuommoisia ne on, se ei hyväksy, tuossa tappauksessa se ei hyväksynyt sitä, että minä vein sitä. Itse tuli mussuttamaan ja minä vedin sitä nekkuun, niin ei hyväksynyt sitä, että siinä on mies vastaan tilanne. Minä vetäisin sitä nekkuun ja homma on ohi. Niin seuraavassa tullaan niin perkele porukalla sitten se pihaan. Niin tämmöisiä ne suuri osa on sitten. Tämmöisiä ne on. Mutta suuri osa on toki niitä, että ei sinä nekkuun tarvitse ketään vettä, kun ne tulee suoraan porukalla. Sitä minä en ole ikinä ymmärtänyt, sitä aina porukalla tulee. Ressukka porukkata. Semmoiset on aina ressukota. Pitää porukalla lähteä hakemaan. Ressukota mitä ressukota. Yksi ei minkään tekijästä, semmoista on yksi. Ne on just ne porukalla tulijat, niin ne on yksin sitten just sitä porukkata, kun mennään yksin nuoma ette, niin ne ei saa suusta minkkääriköstä sanoa ennen. Kuuluu vaan. Se oli kovaa aikaa se supaaminen silloin. Tiiliskiviä tuli ikkunasta läpi ja ukkoja seisoi pihalla enempi ja vähempi välillä. Se oli kovaa aikaa. Mutta tosiaan pitää Suomessa olla, niin kuin joskus aikaisemmin pitäisi olla Amerikan laki, että kuka tontille astui, niin silloin sopi ottaa niin ampua. Joka kutsumatta tontille tullut heilumaan, niin saisi ampua, niin se helpottaisi hirveästi tilannetta aina. Aakko on 47 kanssa kävelisi rappusuutta. No niin. Mikä se on homman nimi? Kiitoksia. Pallomaha 313 subasi kanavan. Miettikääpä, kun semmoinen laki on, että paljonko sitä ukko olisi muannut sillä pihalla aina. Ryngin kanssa olisi aina tullut se tappia, niin paljonko sillä olisi ukkoa makkoa. Joka kerta, joka päivä olisi joku muannut sillä pihalla. Joka päivä olisi joku reijillä sillä pihalla ollut vittu. Niinhän siinä olisi käynyt. Mutta toisaalta, jos täällä on semmoinen laki, niin ei sinne pihalle tulisi kukka ennen sitten. Ei sinne tulisi kukka, että kyllä ne jäisi hiippailut pihalla silloin. Tietysti sitä saa Prynkylä laskea, niin ei varmaan tulisi. Suomessa se on, mutta Suomessa on kyllä kyllä se kotiraaha on silloin turvattu, että kyllä sitä rupeaa ovesta tulemaan sisään porukkata, niin kyllä sitä lähtöä. Minulla on nyt nistit on tullut ja muutama vuosi sitten tuli kanssa yksi ukko, tuli tuosta kynnyksen yli, niin tuomiot niistä on kaikki suonut. Kyllä se Suomessa on silloin tullut, että jos sitä kynnyksen yli lähtee väkivallan tulemaan, niin kyllä siitä tulee tuomio. Teetpä sinä sille vittu mitä tahansa, niin tuomio saa. Se kynnyksen yli tuleminen on semmoinen kyllä Suomessa, että siitä tulee tuomio. Jos sitä lähtee luvatta tulemaan sisälle, niin mutta silti se pitäisi olla semmoinen se laki, että saa ampua jos tulisi niin. Kotirahan rikkominen on, kyllä se on jos tontille tullut. Se on kotirahan rikkominen. Mulla vaan alkaa olla semmonen kamera helvetti tiellä, että mullahan on se joka tänne lähtee, nyt jos kukaan lähtisi tänne tulemaan, niin se pitää olla hullu oikeasti sitten. Että mulla on semmonen kamerahomma on tuolla pihalla pystyssä, että sinne jos lähtee tulemaan, sitten pitää olla hulluja.
Se jääpi niin monen kameraan tuossa matkalla jo. Niin, sitähän minä tilasin se aurinkopaneeli. Vielä tullut yksi kamera, se aurinkopaneeli. Siinä on aurinkopaneeli, se on riistakamera. 360 astetta kääntyvä. Sä sovelluksen kautta puhelimella pystyt kääntelemään sitä kamerata. 360 astetta kuvaa. Niin. Sitten pystyt puhelimen sovelluksella kääntelemään sitä. Kahtelemaan semmoisen vielä hommasin. Niin se on pakko silloin, jos niinku, aina kun on semmonen niinku vaara, että niinku minunkin kohdalla, että sitä porukkata saattaa piholle tulla pyörimään, niin kyllä ne silloin pitää semmoiset kamerahommat olla kunnossa niin mahdollisimman monta kamerata. Sillä, että niitä on sisällä ja ulkona ja sisälle tullessa, niin on kamerata matkalla, niin ne on pakko olla semmoiset. Että siinä tapauksessa, että joku lähtöä tulemaan, niin se jääpi mahdollisimman monelle kameralle siinä, niin se on ehdoton homma, että muuta ei pysty todistamaan mitään. Mutta semmoiset vehkeet kun on, niin sitten pystyy jotta sanomaan niin, että silloinhan ne olisi pitänyt just olla, kun ne niistitti oli, niin silloinkin olisi pitänyt olla kamerat. Mulla on kyltit tuossa, on. Ovelta löytyy kyltit ja tuolta löytyy kyltit myös, kun tänne päin tullaan. Että täällä on automaattinen kameravalvonta. Kameravalvonta on niin, jokainen tietää, kuka tulee pihaan, että siinä on kameravalvonta. Tietävät, että sielläpä näköjään kameravalvonta on. Kun se on minähän pistin Karvallekin miehelle tänne, niin 30 supia, kun minä laitoin sille. Minä olen Karvallekin miehen ykköslahjoittaja. 108 supia minä olen sille laittanut kaikki. Kiitoksia. Kiitoksia. Misep subasi kanavan. Kiitoksia. Joo, ei paljon. Ei sen paljon. Viritelläänkö me noita onkia tänne lisää? Haluatteko te, että me viritellään noita onkia? Haluatteko, että me viritellään onkia? Jää.
Ei vittu. Voi ja viritellä tänne onkin, eikä Olli videolta pälliin. Oli. Sloganita voidaan katsoa väliin. Mulla on ananasmehua. Mulla on aina ananasmehua. Mä oon psykoosissa vittu. Näyttää tuon laukku. Olisi kyllä mukava lähteä tuonne jäälle. Vittu pitäis joku kuski olla. Pakko olisi joku kuski suoha. Niin. Kai nyt täältä joku kuski löytty, niin lähdettäis joku päivä pilikille, niin mä laitan minttuviinapullon mukaan. Sehän on mukaan aika tästä ihan vitun soosissa sillä pyöriä. Vitun kujalla olla sillä jäällä sitten. Vitun kujalla pilikkiä. Vittu. Ihan kujalla pyöriä sillä jäällä. Kankiana on Espanjassa. Joo. Versase hajuvettä laitan tuossa vähän nyt, niin jos haju tulisi ruuvun läpi nyt, niin haju jos tulisi nyt ruuvun läpi, niin kaikilla naisilla sillä ruuvun takana, niin pillu läsähtäisi niin litimeräs, että se olisi niin litimärkä pillu, että ei ole niin litimärkkiä pillua ennen ollut. Se oikein kun kävelisi, niin kuuluisiko se pilluhuulet hankkois yhteen, niin kuului semmonen, tiedättekö se märä ääni? Lips, laps, lips, laps, lips, laps. Semmonen lips, laps ääni, märän pillu äänen kuuluisi, kun kävellykin akka, niin kuulisi joka askeleella, kun märkä pillu litisi jalakkojen välissä. Lips, laps, kuuluisi vaan. Mutta no, mikä se tytöllä lipsattaa sillä? Mikäs perkele se tytöllä sillä jalakkojen välissä tuolla lipsattaa? Eikä sulla on vaan pillu märkänä. Eikä sulla on pillu märkänä, että haluatko, että Jouko sitä vähän auttaa tilanteessa? Haluatko, että Jouko sitä vähän auttaa? Haluatko, että Jouko ottaa Meisselin housusta ja vähän auttaa tuohon vaivaan? Tuohon märän pillun vaivaan. Että siihen kyllä, siihen niin apu löytyy. Oot sä Kiuruveden lomittaja nainen? Se on, kato meikäläisen Meisseli, niin se auttaa siihen märkään vaivaan. Minä kun vähän sinne ruppaan niinku makitan porakoneella annan sarjoja sinne niin jalakon väliin. Niin makita iskuporakoneen, niin annetaan pikku sarjoja sinne kosteeseen pillureikkään, niin niitä se ruppaa vaiva kuule häviämään. Sillä lailla. Kiuruveden lomittaja, et ole nainen. No ei mitään, tehdään sinusta nainen. Peruukki, vähän meikkiä ja ripset, niin äkkiähän sinusta nainen saa. Jos ei ole joku nainen, niin äkkiähän me nainen tehdään. Äkkiähän se nainen tehdään kaastaa. Pikku kikka kolmosilla. Pikku kikka kolmosilla. Munat vejettää sitten niin
mulukku vedettävä, niin Jeesus-teepillä niin piillo. Tuosta etupuolelta niin taakse, persereijän puolelle lyvä, niin Jeesus-teepillä munat piillo. Niin sittenhän se näyttää niin kuin etupuolelta niin kuin pimppi. Pimppiä sillä. Mutta todistettavasti niin Spurku-TV on todistettavasti ollut semmoinen, että jos missään muussa ohjelmassa niin ei ole tehty lesbosta heteroa, niin Spurku-TV:ssä se on tehty. Mikutari, niin Mikutarista tuli hetkessä hetero. Yhdessä illassa tuli Mikutarista hetero. Ja sitten taas heterosta kun lähti, niin heterosta takaisin lesbosia. Eikö se kihloihinkin ollut mennyt? Ai nainen. Ai sinä oot ihan aatonainen. Täällä menee meidän tämä kalalaukku. Eilen tehtiin yksi onki. Siinä on Jasu Suvas. Tämä on Eomerin. Tämä on muuten erittäin hyvän näköinen. On. Tämä Suvas. En ole ikinä koettanut, mutta eiköhän se testata. Ja tämä onkin saatti eilen tehtyä valmis. Olisiko se tänään sitten tässä saisi toisen onkin tehtyä? Hetkinen. Joo, 4 onkkeahan tässä kaikki on 4 onkkea tässä. Voitais katsoa tuosta niin. Tee totuus unohdu niin. No. Ei vittu. Tuosko se joku? No moikka. No moikka. No mitäs Pimperolle kuuluu? Ai mitä? Että mitäs, Sano uudestaan. että mitäs Pimperolle kuuluu? Ihan hyvä. No. Mulla on synttärit tänään. Onko? Onnes olo. Jep. Paljonko täällä? 31. 31. No se on ihan, ei paha. Ei paha. No. Ei mulla mitään ikäkriisiä ole. Onko se pimppi ollut märkä? No, mä en ole nyt nähnyt kyllä pornokoiraa vähän aikaa, niin ei ole päässyt vielä kostumaan. Eikö sulla välillä aika märkänä se pimppi on? No joo. Sä oot ollut kyllä aikamoinen velho. Tarvii edes koskea itteensä, että tulee jo orgasmi. Oho. Niin? Se ei aata kato, niin missä Mikkelissäkö sä asut? Mikkelissä joo. Joo. Tuut päämajalle. Pitää sitä varmaan. Siellä on kyllä pari sinkoa oottamassa sua. Pitää sitä varmaan tulla käymään tuossa jossain vaiheessa. Mikä on jossain vaiheessa. Pitäisikö se tuossa ennen Taimareissua käydä kylässä? Joo. Katso, että mitä sinä sitten keksii.
Mutta mitä sinä sitten keksis illan vielä? Kyllähän sitä keksis vaikka mitä. Joo, Tietää naapurit hereillä. kyllä. Minä luulen, että sinä keksii vaikka mitä tosiaan. Mitä sä oot nyt touhunut? Olen käynyt kaupungilla nyt vähän ostelemassa sukkahousuja ja pienet torikahvit tuli otettua kanssa. No niin. Sukka. Mitäs sä? Nee, minä tässä kaupassa käynyt ja sitten vähän tuossa niin parit siiderit otan tosiaan. Sillä lailla. No niin. Kuulostaa ihan rennolta illalta. Kyllä, kyllä. Kyllä täällä melko monesti niin aika rento ilta aina on. Että... Jotti, kun mä en ole nähnyt sua kuukauteen nyt. Ees liveen kautta. No, et sä oo kahtonut? No, et sä oo livessä ollut. En mä oo pystynyt nyt. Miksi? No, multa otettiin kännykkä pois. Miten niin? Tää? Mitä otettiin kännykkä pois? Mä oon hullu. Tää? Hullu nainen. Oot sä jossain, kuka sulla otti kännykän pois? No, annetaan sen olla. Häh? Annetaan Onko sen sulla- puhelinjutun olla. No siis onko sulla ukko vai miksi sulla on kännykkä otettu pois? No vähän vitjotti. Mä en mukavasti osaa käyttää mun puhelinta, niin mulla lähti sitten lääkärin toimesta pois. Ai lääkäri? Niin, vittu. No niin, Ihan kuin en sais somettaa. pitää lähteä tupakille. Moro. Ei vittu. Hullu, se on vittu, ei vittu. Mitenkä ne minun kohdalle osuu aina nämä kaikki vittu? Oi. Tupakille, moro. Morjestaa. Nyt te tiedätte, ymmärrätte minua. Minun tarinan ulkot aina, että minä en joutunut kaikki hullujen kanssa, hullujen ussimaan ja kaikkea muuta. Blä. Niin. Ne on minun ette osuu aina ne ihmiset. Joo. Siis, ja se ei liity nyt mitenkään siihen, että minä striimaan. Vaan ennen kuin minä striimasin jo, ennen kuin minä tein edes YouTube-videota. Kukaan ei tiennyt minua. Niin mulle on tullut aina ne hullut ja kaikki vittu sekopiat ja paskapeirisit sun muut. Aina on asunut minun ettäni. Minä en vittu tajua sitä, että mikä vittua. Ohoi. Kaikki sitä aina on sattukin. Tupakillepa piti lähteä. Moro. Viimeis on se Turun akka tulossa tänne. Joo, ei tänne tarvitse tulla. Moro. Antaa Ari haakkua, että loppussa se astuu niihin vaan oman paskaan. Niillä haakkumisella, niin oman paskaan vaan astuu.
Jos se nyt ei vittu oikeasti osaa mihinkään muuhun keskittyä, niin se oli Vessen kuin ja moni muukin, niin vittu striima, niin jos ei osaa mihinkään muuhun keskittyä kuin minun, niin se kaikissa Suomen striimissä puhuttaa minusta tai enempi ja vähemmän, niin kyllä ihmiset rupeaa kohta kahtomaan, rupeaa miettimään, että mikä vittu tässä on, että yhdestä miehestä vaan jutellaan joka paikasta. Se sanoo, niin oman paskansa astuvat. Homman paska saa. Vihaajat vihaa. Vihaajat vihaa. Niin ne vaan vihaajat vihaa. No eikä se vaan porskuttaa. Kohta 11 vuotta porskutettu sosiaalisen mediassa. Pienet sille. Kesällä 11 vuotta tulee täyttä. Pienet sille. 11 vuotta sosiaalista mediaa. 11 vuotta sosiaalista mediaa ja paskamyrskyjä. Minä olen pottukoira. 11 vuotta sosiaalista mediaa ja paskamyrskyjä. Näin se vaan on. Ja meno jatkuu. Meno jatkuu. Meno jatkuu. Meno jatkuu. Kiitoksia. Ebbu subasi kanavan. Pistetään toi Bluetooth tonne. Sitten katsotaan toi Hyvää päivää ja terveisiä Merikarvialta. Aurinko paistaa täydeltä terältä, taivas on sininen, tällaista se on aina täällä. Hei, me haetaan nyt työntekijää Eumerille. Eli me tarvitaan tonne hallintoon johdon assari, jota kiinnostaa numerot, sitä kiinnostaa erilaiset raportit. Sitten tää ostoreskontra, siihen on erilaisia juttuja, mä en niistä. Uskoisiko, että tuo Eumer Olli on nuorempi kuin minä? Harmaa tukka ja parta, niin se on nuorempi kuin minä. Se on 86. Minä olen 82. Olli on 86. Näyttää vittu 50 ukolta. Harmaa parta ja tukka. Niin se on. Se on 86. Minäkin luulin silloin, kun minä Elmanin kanssa katon yhteistyötä. Minä luulin, että Olli on joku 50 ukko. Luulin, että se joku 50. Niin vittu 86. 86 saatana. Morjesta. Hei, nyt se on julkista. Elikkä, pistä tämä päivä kalenteriin. Eiku tuo ei ollut se, missä tämä on paras. Hei, morjesta päivää. Nyt on aivan huikea talvi päällänsä. Siis viimeksi ollut tämmönen talvi, niin vanha kansa sanoi, että yhtä paljon pakkasta ja pitkä, niin 86 ja 87 ja sitten tosi jossakin välissä vähäsen, mutta hei, joka puolella Suomea pääsee nyt pilkille. On jäätä ihan eteläisintä Suomeen myötä ja se kannattaa hyödyntää. Niin hei, tän huikean talven ja tammikuun kunniaksi, niin verkkokauppaan on nyt avattu Överi-kansio. Eli Överi-päivät on päällä,
huikeita tarjouksia, huikeita tuotteita. Löytyy ahavenelle, löytyy kuhalle pilkkimiseen, kaikkea mahdollista. Viimeiset tasapainopilkit. Siellä on hei, mysteeripaketit viimeiset vielä löytyy pilkkijälle sekä viehekalastajalle. Ei muuta kuin nautitaan talvesta, käykää pilkillä. Kiitoksia, kireitä siimoja ja morjens. Vittu saadana. Olli pärjää. Ollihan ne on vittu kun Överikansiosta niin. Överikansiosta niin vittu niin. Minä sanon Supatonissa kuule meillä niin. Supatonissa kuule niin tulee överipäivät. Överipäivät tulee kuule ja Supatoni Överikansiosta niin. Ei tiedä mitä löytyy. Sitten meiltä löytyy myös Supatonista niin mysteerikoali. Se on koali, jota sinäkään et tiedä mikä se on. Se on mysteeri. Mysteerikoali kun aukia, niin sitten selviää, että mikä se on. Se on pelkkä mysteeri. Se voi olla vaikka, mysteerikoali voi olla, että vaikka että keitetään kahvit. Överi mysteerikoali. No missä se nyt on vittu se? Viha.
toinen onkin tuossa. Toinen onki. Alkaa, mikä se sun oikea käyttäjän Martsu on? Mikä ei? No, Poslin ei. lahjoitti 1 subin. Kiitoksia. Onko sillä ketään moderaattori? Katsokepa se. Löytyykö sillä eikkua sille? Koltsi! Oliko sulla koltsi moderaattori? Oliko se koltsi moderaattori? Katoppa Keijo, niin tuommoinen kuin Eikku, niin ota pännit pois siltä. Eikku. Se niminen. Keijohan se kahtoo. Tuohon. Tähän vittu. No niin, nyt se taas lähtee. 25. päivän herreessä. Joo, kyllä tässä pilikirkki pitäisi käydä. Minä on tuossa luotto, mitä kaikki on ostanut uudet. Niin. Tähän pistetään tämä pikkutasuri. Vittu, kun en muista minkä firman tämä oli. Tämä on nimittäin niin Karikkoko tämä oli. Siinä on nimittäin hyvännäköinen tasuri. Toimii 100 varmasti. Se on tommonen 5 senttinen tuossa. 5 senttinen suunnilleen. Pikkunen iskupiste on tuolla punainen. No monesti aina kun tuolla on tuo punainen iskupiste tuossa leuvan alla, niin se on erittäin toimivia. Tämä on hyvän näköinen. Tämä menee just tämmöisen kuorena. Kuorena voisi mennä, niin ja pikku särkikalana, niin varsinkin Koivujärvessä on hyvä tämmönen pikkunen. Nyt meillä on tuossa 2 vappoa. Näillähän periaatteessa lähtö pilikin niin 2 vavalla päriin. Mulla on yleensä 4-5 vappoa. 4 tai 5 vappoa mulla on yleensä valmis tehty, että yhdessä on tasuri. Tasuri, sitten jiki yhdessä, sitten on 1 lyövä liukupilikin alle. Liukupilikin alle lyövä joko morri, tai sitten pikkunen 5 sentin jiki, mutta liukupilikin alle yleensä niin pikku morri, kultainen pikku morri ja siihen sitten pari kärpäsen toukkoa. Se on 1 juttu. Siinä 1 ase, toinen ase on jiki, 3 on tasuri. Sitten 4 voi vaikka laittaa toisen liukupilikin ja siihen liukupilikin alle sitten niin pikkunen jiki. Niin siinä on suunnilleen niin nyt se eukku on, nyt on otettu panni pois. Niin siinä on semmoinen sarja, että jos niillä ei tule kalla, niin sitä ei tule millään. Joka ongessa on erilainen setti, niin kyllä se johon niin osuu. Sitten jos on syönnillä, niin se osuu, mutta sittenhän se kyllähän ahva, jos on tapposyönnillä, niin kuin tapposyönnillä on, että se oikeasti haluaa syödä, niin sanotusti, niin se on melkein samaa silloin, että mitä sinä puotat sinne. Sitten kun se oikeasti on tappopielä ahve, että se on semmoinen, että ne niin noussut, niin okei, ihan sama vaikka minkä työnnät sinne. Vaikka mulla on työnnät sinne avauttoon. Sillä on niin hirveä tarkka näkö tuolla ahvenella, että se on niin tarkka näköinen kala, että
Jos jokainen voi miettiä, että vaikka me ollaan tuommoisen 10 metrin veessä, 10 metriä on vettä alla, niin 10 metriä on vettä alla, niin me kun puotetaan jiki, niin meidän ei tarvitse puottaa kuin puoli metri kanne alle, se tuohon jää alle. Ja se ahven näkö, jos on tappo päällä, niin vaikka se on siellä 10 metrissä pohjassa, miettikää. Se on 10 metriä vettä ja se on siellä pohjassa me möröttää. Puoli metri puotetaan jääkanne alle jiki. Saman tien lähtee hakemaan se. Se on niin tarkka näkö on sillä kalalla. Se näkö sen vittu, niin se kun näkö, että saalis on siellä, niin se lähtee saman tien hakemaan se. Niin. Sanoit tätä 4-5 metrin veessä, niin minähän en pidäkin silloin kun on vettä, jos on 3-5 metriä vettä. Niin mulla on aina jiki korkeintaan metrin jääkannen alapuolella. Minä en puhuta ikinä edes puolelle väliin. Se on aina ihan siinä jääkannen alapuolella. Puoli metriä metri. Koska iso ahven. Kannattaa muistaa tämä ihmiset, kun tuo pilkittää. Iso ahven saalistaa aina väliveessä. Jos työ puotatta sen sinne pohjalinjaan sen pilkin, niin kuin moni tekee, ne puottaa vittu sinne pohjaan puotettiin ja siitä otetaan pari kellasta ja siellä pilkittää. Niin se iso ahve ei ole siellä. Ei se ole siellä pohjassa. Vaan sulla pitää olla se viehe, pitää olla aina se ahvenen yläpuolella. Nyt kun sinä puotat sen 3-5 metrin vettä, niin puotat metrin sen kannen alapuolelle. Ja se ahven kun saalistaa siinä väliveessä, se näkö se sun viehen siellä heti siellä yläpuolella. Jaha. Jota kun reiästä tullut vallo, niin se vielä sitä reikää, kun valo tullut läpi siitä, niin se ahven näkö semmoisena hahmona se on viehen siellä. Se tullut hakemaan se sieltä. Sitä ei tarvitse sen, vaikka 10 metriä on vettä, niin jos se ahven on hakupiellä, että se haluaa se sun vitu jikihakke, niin se hakkoo se. Se lähtee sitä pohjasta asti. Minä live-luotto, kun oli näki hyvin, miten kaakko se lähtee hakemaan. Vitun kaakkoon lähtee hakemaan. Näkee niin kuin vitun pitkälle ahven. Sitten voi pikkuhiljaa puottaa alemmas. Mutta ei ikinä sitä yli puolta väliä. Se yläpuolella se on viettävä. Se ahven saalistaa, silloin kun se on aktiivinen se ahven, niin se saalistaa sitä välivettä yleensä. Niin ellei missään nimessä, jos pilkitte, niin ellei tehkö sitä, mitä on ennen aikaa opetettu, että puotetaan pohjaa ja pari kierrosta ylöspäin ja siellä pilkittää. Sen voi unohtaa, se on vanhan ajan pasko, se on legendota. Kun isä ei uskonut ikinä, ennen kuin me mentiin ensimmäisen kerran pilkille, se ei uskonut tähän ikihommaan. Niin isä pilikki sillä just pystypilikillä ja vitun tookilla. Niin minä menin isän perässä reikiä. Ja isä sanoi mulle, että ehtelää nyt niitä mennä, että hän on pilikkinyt ne tyhjät. Niin minä vedin niistä samoista reijistä hirveitä ahvenia. 400-500 rammoisia ahvenia niistä samoista reijistä, mitä isä on pilikkinyt. Niin minä sitten sanoin isälle selitin, että se kato johtuu siitä, kun isä on sillä vanhan ajan tyylillä just pilikki, että puotetaan pohjaa, pari kiekkoa, sitä pohjalinjaa pilikki. Niin monesti sillä pohjalinjassa sillä on se pienempi ahve. Silippu ja semmonen pyörii siellä pohjalinjassa. Niin minä kun puotin metrin vaan siihen jääkannen alle jikiin, niin väliveessä isommat ahvenet naplasin sitä väliveestä ylös. Minä sanoin sitten isälle, että joka rupeat uskomaan. Sen jälkeen isä vaihtoi jikkiin, rupesi jikillä pilikkimään. Ja eipä mennyt pitkään, niin isäkin saa kilorikki. Äijä on 50 vuotta pilikkinyt, niin ei ollut vielä ikinä sanonut kiloahventa, mutta sitten sai kun se vaihtoi jikkiä ja rupesi pilikkimään minun opella, niin välivettä pilikkimään ja ylempää pilikkimään, niin kilo paakasti rikki heti. Tai eihän nämä vanhat jäärät vittu usko. Ennen kuin ne vittu omin silmin näkee. Onko siellä haluatko siellä joku tulla imemään mun kikkeli? Ihan sama onko mies vai nainen. Tulkaa imemään mun kikkeli.
kikkeliä imemään. Saatte imeä mun kikulia. Ei nyt maistu. Haastakaa vittu sitten. Ei väkisi. Ei väkisi. Se oli vaan ehdotus. Ei väkisi. Ylhäältä se kannattaa aina liikkeminen aloittaa. Ylhäältä alaspäin. Sillä pääsee parhaampaan lopputulokseen. Niin, se Marstulta otettiin pännit pois, niin kai sitten nyt yhden kerran voi kikulia vähän imaista. Katsotaan tuossa, että selvittäisikö me huomenna tuonne jäälle. Selvittäisikö me tuonne jäälle huomenna. Vähän katselemaan, että missä se ahven lymyy. Pitäisi sitten ahvenkoulu. Täydellistä ahven pilkkimiskoulu.